No moi, tässä Miika, PS4 Soro 95. Nyt kerrotaan tämän päivän ässät, jukurit, pelin jälki, tai ei kun alkuennakot. Ässillä on tänään Konstantin Molko on tänään maalilla ja sitten meillä on Salminen. Juu. Et sellaiset maalivahit on tänään maaleilla, että nyt toivotaan jukureille paljon tsemppiä ja muuta. Meillä on aika hyvät kokoonpanot, että voidaan olla varmoja, että tänään saadaan 3 pistettä. Että voi olla niinkin, että tasapelikin tulee. Ei sitä koskaan voi tietää. Joo. Ja tänään ei ole Jarno Heikkistä siellä Porin Isonmäen pelin tuomareina on Sakari Suominen, Jari Leppäalho ja sitten oli Joni Pekkala oli toinen linjatuomari ja sitten oli en muista sitä ekaa linjatuomaria, mutta kerron sen sitten myöhemmin. Ja mut sellaista. Ei muuta kuin paljon tsemppiä pojille ja tilaikaahan mun kanavaani ja superjudokat kanavaa kanssa. Ei muuta kuin rauhallista ja hyvää päivän jatkoa. Palaamme jälkipyykkien pariin sitten myöhemmin. Se olisi seuraavan kertaan. Morjens ja pitäkää huolta itsestänne. Moi moi!